Tervetuloa kanavalle. Ollaan taas vähän tällainen politiikan niin kuin äärellä Petteri Kallosen kanssa. Ja Petteri tällä hetkellä Perniössä, tai Salon Perniössä, miten sen sanoo, ja minä tällä Paimiossa. Ja tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Terve, terve pitkästä aikaa nimenomaan, että me ei olla pitkä aikaa tehtykään video tälleen kimpassa, missä me keskustellaan, ja jos jotkut ihmettelee, että on ehkä huono kuvalaatu tai jotain, että mä oon sohvalla, niin mulla on tietokone rikki, emolevy shaisena, jotenka mä joudun käyttää kännykkä, mutta hei, menee se näinkin. Joo, ja mulla on tausta ei ole mikään semmoinen keksitty toimistotila, vaan tämä on oikeasti mun pieni huone täällä Paimiossa uudessa talossa ja niin poispäin. Ja hei, meillä on mielenkiintoinen aihe tänään. Eli presidentinvaalit 2024. Millaisia ajatuksia herättää, Petteri? Mielenkiintoisia ovat ehdokkaat. Olihan siellä tietysti näitä, ketä niin kuin saatto odottaakin, Pekka Haavisto, Väyrynen, vielä jaksaa yrittää. Ja mutta sitten siellä on muutamia yllätysnimiä. Siellä on muutamia yllätysnimiä. Kaksikin on kiva nähdä tämä Mika Aaltola, että miten hän saa ääniä. Mä luulen, että hän on tosi vahvoilla. Mutta sitten on Stubb. Ja mä olin ehkä sitä mieltä, että mä en olisi osannut odottaa, että hän tulee sinne. Millaisia fiiliksiä nämä sulla antaa nämä ehdokkaat? No itse asiassa mulle tuli sellaiset fiilikset. Mä tiesin tämän tilanteen, että Stubbista tulee ehdokas kuukautta tai kahta ennen. Ja mulla oli selvät merkit. Mä kerroin sitä ihmisille ja ne sanoivat, että eikä tule, eikä tule, eikä tule. Mä sanoin, että mä tiedän, että tulee. Ilman muuta tulee 20, ellei 50, ellei 100-kertainen määrä Facebook-viestejä häneltä. Joka päivä jotain ja monta. Niin silloin mä tiesin, että tulee. Mä muuten pistän, mulla on ledivalo tässä suoraan päällä, niin se näköjään paistaa mun otsa, niin mä pienennän sitä hiukan, kun ihan online. Okei, mä viihdytän sillä aikaa kanssa katsojia. Tosiaan, miten tässä on kesä mennyt ohi, se kanssa meni näytellessä, ja talvikin menee näytellessä, ja sieltä Esko tulikin takaisin. Niin, joo. Ei se ihan paljon vähentynyt, mutta mulla on suoraan tosiaan ihan hyvät ledivalot sinällään, mutta niistä tulee pikkusen raju valo tuohon, ja vieläkin otsa kiiltää oikein kovasti. Joo, palattakseni takaisin, niin. Mä sen verran lyhyesti kerron. Vuosi sitten kovasti huhuttiin ja puhuttiin siitä, että toi Rehn on niin kuin vahvoilla. Mä sanoin jo vuosi sitten, että hei, höpö, miten niin vahvoilla, kun se on ainoa ehdokas. Niin sen jälkeen sitten, kun kysyttiin ihmiset, ja ketä sä äänestäisit, kun on mahdollisesti Pekka Haavisto ja Rehn, juu, mä äänestäisin Haavistoa. No hitto, ketään muita ei ollut olemassa. Niin mä sanoin, että ei tuu menestymään, ja jos jostain syystä Haavisto ja Rehn on vastakkain, niin minähän äänestän Haavistoa. Tästä tulee sitten sellaisiin ristiriitaisiin kysymyksiin kohta, mutta me voidaan palata siihen. Mä heitän tämmöisen, että mitä mieltä sä olet siitä, että Jallis lähti mukaan? No joo, siis oliko se hänelle vähän niin kuin pakko? Se on puolittis pakko vähän se, ja se on nyt kuitenkin, siellä on se 2% tai mikä se liikennytin tilanne on, niin ei se ainakaan Stubbilta syö, eikä keltään muultakaan syö ääniä pois. Mä luulen, että hänen pitää pysyä esillä vaan. Tiedätkö, mitä mä oon huomannut? Niin. Että tää on ensimmäinen presidentti, tämmöinen vaalikampanjointi, mitä mä oon nähnyt, että TikTokissa presidenttiehdokkaat käyttää TikTokia pohjana vaalikampanjointiin. Oho, sitä mä en ole, mun täytyykin käydä katsomaan. Mä olen nähnyt, siellä on Pekka Haavisto esimerkiksi, on tullut niinku etusivulla vastaan, vaikka en häntä seuraa, ja sitten siellä on ollut Jallis, Stubb ja Mika Aaltola, ne käyttää TikTokia pohjanaan, että he kampanjoi itseään siellä. Aa, katos vaan, munkin täytyy käydä katsomassa. Niitä käydään tuosta läpi, niin kuin muita sitten tuolla, mitä on, niin siellähän on tämä Vasemmistoliiton Lee Anderson, ainakin tuosta kuvasta päätellen kristillistä Essaija pitäisi kai olla, vai onko se? On, ja on sitten joo. On tuo perussuomalaisten Halla-aho,
Ja sitten mahdollisesti SDP:n tämä Jutta Urpilainen tuolta Brysselistä, mutta se, hänhän ei ole vielä sanonut juuta eikä jaata, muuta kuin että harkitsee sitten myöhemmin. Eihän Stopkaan ole vielä niin kuin virallinen ehdokas, mutta kyllähän hänet valitaan yksimielisesti varmasti. Mitä sä oot mieltä siitä, että Väyrynen jaksaa vielä yrittää? Joo, Väyrysen kuva ei muuten tuossa kuvassa, mikä tämä on, 23.9. Niin siinä käytiin presidenttiehdokkaita vanhoja Venäjän lausuntoja läpi. Ja mä luulen, että Väyrynen ei ole päässyt kuvaan siitä syystä, että se on niin Venäjä-myönteinen. Väyrynen ei tule saamaan ääniä juuri yhtään mitään. Mutta se on hauska piristys siellä, kun hän voivottelee sitä, että valtamedia tätä ja häntä sorsitaan ja kaikkea muuta tämmöistä. Hän on kesto presidenttiehdokas, mutta kun hän on halunnut 40 vuotta tai 50 vuotta Kekkoseksi Kekkosen paikalle, niin se on vaan suuri pettymys, että ei hän tälläkään kertaa pääse. Ei pääse edes 10 joukkoon ehkä. Hei. Hän on toisiksi viimeinen tai viimeinen. Ketä on näistä ehdokkaista sun mielestä vahvimmillaan vaaliväittelytentissä? Et ketä on parhaimmin, kenellä on se sana hallussa, kun tulee ne vaalitentit? Niitä on täsmälleen kaksi. Vain ja ainoastaan kaksi. No oikeastaan on niitä kolmekin, tai ehkä neljä, mutta kaksi, mikä ensimmäisen tulee mieleen, on Pekka Haavisto ja Alex Stubb. Ja sitten No ne ainoat kaksi, ketkä ei huuda. Joo, ja sitten niillä on poliittisesti suurin kokemus. Aaltola on se huono homma, että hän ei ole politiikassa ollut mukana. Hän on ollut vain TV-jutuissa asiantuntijana, toki ulkopoliittisen instituutin johtajana tai vastaavana semmoisia. Varmastikin myös toi perussuomalaisten Halla-aho tulee olemaan hyvä väittelyssä. Ja toi tulee jäämään Liike Nytin jallisto, tulee jäämään sinne hyvin taustalle ja niin kuin pois. Olli Rehn, hänestä joko pitää tai ei pidä, ja 10% suomalaisista pitää hänestä, eli keskustapuolueilaiset, joiden on pakko pitää hänestä. Ja tähän, hei, kommenttina muuten, mitenkään vihaamatta keskustapuoluetta tai millään tavalla sitä niin kuin sorsimatta, niin muistoksi vaan ja muistiksi vaan, niin minähän olen ollut yhden presidenttiehdokkaan taustajoukoissa erittäin tärkeässä roolissa vuonna 2000, olisikohan se ollut 11 kieppeillä vai vähän ennen. Joka tapauksessa Tarja Halonen ja Esko Aho oli vastakkain. Minä olin Esko Ahon IT-vastaava. Mä opetin Esko Ahon kuvaamaan digitaalikameralla. Ja mä päivitin kaikki asiat nettiin niin jopa, että kun 9:30 illalla oli selvinnyt, että Tarja Halonen voitti. Silloin sanottiin, että Tarja Halonen voitti 110 000 äänellä. Ei muuten voittanut. Matematiikka ei ole näiden tilastoihmisten ja TV-toimittajien paras puoli. Halonen voitti 55 000 äänellä, ei 110 000. Ero oli 110 000, mutta 55 000 Esko Aholle, niin se olisi kääntynyt toisinpäin. Mä olin tosiaan kello 9:30 illalla, mä laitoin Esko Ahon presidentinvaalisivuille, onneksi olkoon Tarja Halonen. Olette voittanut. Te olette seuraava presidenttiehdokas. Presidentti, tiedätkö milloin Halosen porukka päivitti kiitoksia kaikille kannatuksesta ja niin edelleen? Mulla oli 1,5 tuntia vaalien esivaalituloksen julkistamisen jälkeen jo kiitos. Okay. 2-4 viikkoa. Mä häpesin niitten tietokoneihmisten takia. Mä olin niin häpeissäni, että kuin voi olla niin tyhmiä. En käsitä. Mä katoin, mulla oli kone valmiina, ja sitten mä olin valmiina siellä, otin yhteyden
päivitin saman tien, se oli siellä. Helppoa, kuin heidän teko. Heillä meni 4 viikkoa. Niillä meni 4 viikkoa sitten, ei kun meillä meni, siis Esko Ahon puolella meni vaan 1,5 tuntia. Niin, mutta Tarja Halosen puolella. Tai 5 minuuttia, 5 minuuttia niin. Oikeastaan. Niin. Tuoksen julkistamisesta, niin. Siitä kun mä menin koneelle. Mutta tiedätkö mikä tästä tulee se mielenkiintoisin asetelma, minkä mä luulen, ja jossain on sanottukin, että mikä tulee olemaan, niin kuin, ketkä kaksi on kakkoskierroksella, niin senhän sä olet kans kuullut. Elikkä Stubb ja sitten Haavisto. Joo, mutta jotkut, jostain mä luin, että joo, Haavisto on varma, mikä siellä on. Mutta jotkut sanoo Aaltolaa, mä en tiedä. No se oli silloin aikaisemmin Aaltola, se oli silloin ennen kuin Stubb oli nimetty ehdokkaaksi. Tai siis nimetty, niin kuin, että tai hän oli suostunut siihen, että hän tulee ehdokkaaksi, niin se oli silloin. Ja mäkin kannatin Aaltolaa, siis niin kuin, että se on hyvä tyyppi kaiken kaikkiaan. Mutta sen jälkeen, kun Stubb ilmestyi, niin kuvin niin sanotusti mukaan, niin sen jälkeen siellä on vain ainoastaan 2 huipputyyppiä. Molemmat on ollut ministereinä, toinen on ollut pääministerinä ja monen muussakin ministeritehtävässä. Ja sitten on kansainvälisesti kykenevä. Haavisto puhuu hyvää englantia, mutta Stubb puhuu loistavaa englantia, huippu saksaa, huippu ranskaa. Ja olisiko vielä niin ruotsi ilman muuta, suomi. En tiedä, onko Espanjakin siellä tai Italia, koska hän Italiassa on professorina. Niin muut on vastaantulijoita. Jos Haavisto ja Stubb on ne, ketkä pääsee toiselle kierrokselle, ja onko ero toisella kierroksella kuinka iso? Onko Stubbilla mitään niin kuin chanssia, mahdollisuuksia? Sitten se lopulta menee siihen, siis ilman muuta Stubb voittaa silloin, se on selvä syystä, että niin kuin mä sanoin, niin mä voisin Haavistoa äänestää, jos se olisi Rehn vastassa taikka Lee Anderson vastassa, mutta vain siinä tapauksessa, ja sellaista ei tule tapahtumaan. Niin Stubb, kun on Pekka Haaviston kanssa vastakkain, niin sitten tulee tämä asetelma, hetkinen, ja tämä ei ole nyt mitään rasismia, meillä olisi homopresidentti. Jos Haavisto tulisi presidentiksi. En ole niin kuin sitä mieltä, että mä sanoisin, että se on paha. Ongelmia tulisi. Jos vielä oltaisiin Venäjän kanssa suhteissa, niin ne ei voisi Venäjälle mennä millään. Ei kertakaikkiaan millään. Hän ja puolisonsa ja niin edelleen. Mutta sitten kun äänestäjät rupeaa miettimään, että hetkinen, minähän en sellaisen suuntautunutta äänestä, niin sen takia Haavisto häviää. Tuleeko tästä seuraavasta tulevasta presidentinvaaleista jännittävin niin kuin vaali niin kuin prosentteinaan, niin kuin, että tämä ei ole läpihuutojuttu yhdelle ihmiselle? Ihan todella, tästä tulee huikea vaalisysteemi. Tätä voi verrata kevyesti tai hiukan verrata siihen, kun Kekkonen ja Fagerholm oli vastakkain ja siellä luoteltiin ääniä ja se oli 149-151. Niin silloinhan eduskunta teki sen, tai tämmöiset, ei eduskunta, vaan nämä valitsijamiehet valitsi presidentin. Sitten tuli myöhemmin tämä, että kansa äänestää suoraan presidenttiä. Mutta siis tästä tulee huikein hieno vaalinäytelmä kaiken kaikkiaan. Siinä käydään mielenkiintoisia keskusteluita ja eikä vähiten se, että Paavo Väyrynen värittää sitä tilannetta paljon ja hurjasti. Se on mielenkiintoista, se on hauska katsoa sitä hommaa. Se on hauska katsoa. Vaalitentit, ja nämä, missä on niin Ilta-Sanomien vaalitentit ja MTV, niitä on niin hauska, mä tykkään katsoa niitä. Joo. Se, että kun ne pääsee oikeasti väittelemään, ja sitten siellä on oikeasti tosi hyvin semmoisia juttuja joskus. Joo, mua on harmi, kun mä en ole nähnyt sitä ulkopoliittisen instituutin järjestämää semmoista, vai mikä ei, joku instanssi järjesti, ulkopoliittiin liittyvä instanssi järjesti semmoisen, missä oli Haavisto ja Aaltola ja sitten Stubb mukana. Ja semmoinen on olemassa tuolla, että käykää kurkkaamassa netistä, sellainen löytyy ihan varmasti.
Varmasti mä vaan näin sen linkin, mutta mulla ei ollut aikaa mennä katsomaan, että minkälainen se keskustelu oli. Mehän voitaisiin ottaa silleen, että jos meidän aika vaan riittää nyt varsin talvella vaalien alla, niin me ruvetaan vähän täyttämään tätä YouTubea näistä Kyllä. vaaleista. Ja sitten kun vaalit lähenee ja tuoreita uutisia ja tällaista kaikkea meidän joo, mieleen. Ja sellas, joo, on hyvä idea. Nimittäin laitetaan se sillä tavalla vielä, että kun tulee tämmöisiä hurjia juttuja, että Väyrynen sitä ja Väyrynen tätä tai joku niin. Muu, ja mitenkä vasemmiston äänet jakautuu, kun siellä niin. On kaksi tyyppiä, tai itse asiassa Haavistokin lasketaan sinne vasemmistoon, niin millä tavalla ne jakautuu, ja millä tavalla tulee, kun on Stubb ja Aaltola ja Leen siellä, ja sitten Halla-aho syömässä niin kuin oikeistoääniä ja niin edelleen. Niin. Sieltä tulee hyvin mielenkiintoisia juttuja ja sitten semmoisia tärppikohtia otetaan ylös. Ja tehdään tämmöinen fiili, että vaalien alla, jopa vielä vaalipäivänä, niin me tehdään video. Joo, ja terveisiä pelaaja jotain numerolle, joka on mun kanavan aktiivinen seuraaja ja kyseli jo, että milloin me tehdään Petterin kanssa seuraava tehdään. Video. Ja nyt se tulee tästä sitten esille, niin kiitokset vaan, että potkit meitä vähän esille tai tulemaan niin kuin YouTube-kanavalle, koska mulla on nyt tässä ollut pari kuukautta pelkkää muuttoa. Mä juoksen Salon ja Paimion väliä koko ajan ja hommat on vielä niin kuin vaiheessa ja muuta tämmöistä, mutta luvataan näin, että me tullaan tekemään. Kyllä, ja tämä video on varmaan, onko se tänään katsottavissa jo? Tänään pitäisi olla katsottavissa, jos ei mitään ihmeellisiä satu. Eli siis tänään on tämä maanantai ja 2.10. niin toivottavasti se on silloin sitten, jos ei joku mene pieleen, kun mulla on nämä tietokonehommatkin vähän niin kuin uudessa jamassa tässä kaiken kaikkiaan. Viimeinen. Kanavaa tilaukseen. Sen verran palata aiheeseen yhdellä sukunimellä. Kenestä tässä kohtaa 2. lokakuuta? Meidän veikkaus. Kenestä tulee Suomen seuraava presidentti? Haluatko sanoa ensiksi? Mä haluan. Mä pysyn siinä, mitä mä oon veikannutkin, mutta ei ole paha, jos se on se toinen. Stubb. Mä toivon myös sitä, mutta mä sanon se Aaltola. Aha, okei. Okay. Ja mun mielestä se on selkeästi Stubb. Ja silloin, kun Aaltola oli just tullut esille ja Stubb oli vielä tulollaan, tai siis sillä tavalla, että tiedettiin, että nyt se ehkä tulee, niin joku tuttava sanoi mulle, että hän äänestää Aaltolaa, ja mä sitten taivuttelin hänet ja sanoin, että kato vähän sen nyt, millä tavalla kukakin esiintyy televisiossa. Aaltola ei ole hyvä ulosanti, Stubbilla on, ja se on vielä viidellä kielellä. Mäkin teen yleensä lopulliset päätökset vasta silloin, kun mä oon nähnyt niitä tenttejä. Joo, kyllä. Joo. Koska mä vielä on vaikea. Siis, joo, ja tähän voidaan tietysti sanoa, että oman taustani takia en ole Aaltolaa tavannut, mä en ollut tuolla Salossa torilla katsomassa häntä. En ole noista ehdokkaista muita tavannut kuin Stubbin, silloin hän oli pääministeri. Ja mä kävin häntä jututtamassa ja kättelemässä Salon plasassa silloin aikoinaan. Silloin oli semmoista värikkyyttä, vähän ylivärikkyyttä hänen tekemisissään. Ja hän oli yli some-ihminen silloin. Ja nyt hän on huomattavasti rauhoittanut tämän professuurinsa kautta. Ja olkoon tämä nyt sitten mainos siitä. Mä uskon, kun pukki suuriin sarviin, että Stubb on seuraava presidentti ja hyvä sellainen. Mä sanon, että se ei haittaa mua ollenkaan, koska mun on pakko sanoa, että mä en Haavistoa äänestä. Ahaa, okei. Okay. Ja jos on Rehn ja Haavisto vastakkain, niin et äänestä. Entäs jos on toi perussuomalaisten Halla-aho ja Haavisto vastakkain? En mä, toi on niin vaikeita kysymyksiä, mutta siis mutta siinä on se juttu, siinä on se yksi juttu. Joo, kyllä joo. No ei oteta, ei kaivella enempää, ettei tuu kelle. Ei kaivella enempää. Mieli, niin ei kaivella sitä, mutta kuitenkin, niin siis mun mielestä Haavisto on erittäin hyvä tyyppi. Pienien virheiden. On. Stubb on tehnyt virheitä, Haavisto on tehnyt virheitä. Kyllä.
Eli pakolaisasioissa Haavisto mun mielestä teki virheitä, mä en taustoja tiedä, eli ISIS-naisten tuominen Suomeen noin vaan niin, että niitä ei niin kuin millään tavalla kahlittu, vangittu, tai siis niin kuin pistetty syytteeseen, koska he olivat kuitenkin sotarikollisia. Niin tämä oli yksi niistä, on sillä monella muutakin. Mutta sitten hän on tehnyt paljon hyvää sen jälkeen, kun hän sitten kääntyi NATO-myönteiseksi, se on aivan loistava homma ollut. Stubbhan on ollut NATO-myönteinen kauan, yhtä kauan kuin minä. 2014, tai oikeastaan mä olen ollut NATO-myönteinen siitä asti, kun Baltian maat liittyi, ja mun mielestä silloin Suomen olisi pitänyt ehdottomasti liittyä. Jos lopetetaan video tämmöisen humoristisen juttuun, jos Väyrynen voittaa presidentin vaalit, mitä lupaat tehdä? En yhtään mitään, koska ei lupaat, voi. Lupaatko tehdä 10 minuutin videon Putin? Se ei ole mahdollista. Ja palataan siihen Väyryseen vielä sen verran. Mun piti sitä, vaikka nyt sanottiinkin, että lopetetaan kaikkeen, mutta että Väyryseen palataan sen verran vielä. Väyrynen on niin suomettunut kuin kukaan voi olla. Toi Rehn on ollut suomettunut, Li Anders on ollut suomettunut ja ehkä taustalta vielä. Ja jopa Haavisto on ollut suomettunut, mutta Väyrynen on edelleen suomettunut, ihan viimeisen päälle suomettunut. On pitää paikka. Mä tässä kaadan samalla jogurttia, laana mun häiritä. Se katosi siitä sitten. Ei katkenut. Yhteys katkesi, sulle näkyy vaan sun istumakuva tuolla noin. Tämä on ihan hauska pätkä tähän loppuun. Mulle soitettiin WhatsAppissa puhelu ja se on todella ärsyttävää, koska odota, no niin, nyt. Anteeksi, voi leikata se tuosta. Niin, puhuttiin siitä, että suomettunut. Suomettunut, siis Väyrynenhän on niin suomettunut kuin ikinä ole. Suomettunut tässä tapauksessa, siis oikeasti Väyrynen on rusisti tai rusisti Vatnikki, eli toisin sanoen hän kannattaa Putinia. Ja se on oikeastaan rikos. Ei hän sitä suoraan sano, mutta hän haluaa, että pitäisi ottaa Putiniin ja Venäjään. Mä olen mieltä, että esimerkiksi tämä menee niin kuin aiheen ulkopuolelle tietyllä tavalla, niin missään tapauksessa Pariisin olympialaisissa ei saisi olla venäläisiä eikä valkovenäisiä urheilijoita. Valitettavasti täältä vammaisurheilun puolella niin on jo hyväksytty. Ja se on tyhmää. Minkä takia Väyrynen niin kovin on näihin Venäjä-suhteisiin myötä? Se liittyy kaikki siihen entiseen Venäjä-systeemiin. Väyrynenhän teki väitöskirjan, Neuvostoliitto ei ikinä kaadu. Hän teki tohtorin väitöskirjan, jossa hän väitti, että ei kaadu koskaan. Ei pidä paikkaansa, että, tai siis pikkusen sen jälkeen, mä en muista, oliko se muutama vuosi sen jälkeen, niin tuli Neuvostoliiton kaatuminen ja siitä tuli Venäjä sitten, ja nythän Putin hakee sitä Venäjää takaisin, tai Neuvostoliittoa takaisin, ja selittää, että natsit pitää saada Ukrainasta pois, ja koko Ukraina on turhainen juttu. Voi, mutta hei, sitä päivää me ei tulla näkemään. Ei tulla. Identtinä täällä, toivottavasti. Niin hei, tämmöinen blörinä, mutta pyytään ehdottomasti kuule aktiivisena näiden vaalijalla aina. Pysytään sitä ja pankaa oikeasti kanavaa tilaukseen ja kannakaa. Siellä on vähän urheilupläjäyksiä ja muuten. Siellä voi pistää viittauksen tuossa Putinin yhteen videoon, jossa hän oli täällä Suomessa käymässä nuorempana. Ja ottakaa Eskon TikTokki ja vaikka samalla munkin TikTokki seurantaa. Kyllä, Petteri TikTok kanssa. Petterillä on, onko se jo 10 000 kohta? 9100. Okei, selvä. Nyt tämä Zoomki jo valittelee, että meillä tulee aika täyteen, niin lopetellaan tähän. Kiitoksia kaikille ja palataan asiaan. Kiitoksia. Moi. Hyvä, morjens.